Hei kultaa, herää, että sinäkin myöhästyt töistä. Minä olin myöhästymässä. Enää 5 minuuttia aikaa. Kultaa. Ai mitä? Mennäänkö yhtä matkaa töihin? No kyllä se minulle käy. Mennäänkö jo? Juu, kyllä se minulle käy. Mutta pitääkö lapset herättää? Ei. Kyllä sitten ne heräävät itse herätyskellon sointiin tai sointuun, en tiedä. Kyllä he heräävät itse. No, minä lähden jo. Tuletko sinä? Totta kai minä tulen. Mennään sitten. Juu. Voisiko tulla sammoa? Ei vielä. Menen takaisin nukkumaan. Miksi ei tuo sammu jo? Tyhmä puhelin. Kun maailman vammaisin puhelin. Ja nyt niinku mun pitää herätä, eikä Luka herää. Tämmöstä se pikkuveljen, isosiskon oleminen arkena on. No, toivottavasti kerran mulla ei ole tällaista. Ensinnäkin menen syömään ja katsomaan, että onko äiti ja isä lähteneet jo. He ovat lähteneet jo. Hyvä. Mutta eivät pedänneet sänkyä. Tai lakana oli ihan miten sattui. Noin. Nyt voisin mennä syömään. Alkaa jo hiukoa. Menen ensin kyllä pukemaan. Tuo. Ja ei kyllä muuta. En kyllä ehkä tarvitse muuta. Kyllä tämä on ihan hyvä. Ainakin luulen niin. Mutta puetaan nyt tämä päälle. Noin, tämä on ihan hyvä. Ainakin minun mielestäni. Jos ei joku tykkää, niin se on heidän oma valintansa. Mutta nyt sitä aamiaista. Siinä. Söin jo. Nyt revin veljeni ylös sängystä. Rasmus ylös sieltä sängystä. Rasmus! Joo, tyhmää. Sä menet tänään 4, joten lopetaa. No, minun pitääkin kohta jo lähteä. Hain kyllä puhelimeni. Katson kelloa. Oh my gosh. Kello on jo noin paljon, siis oh my gosh. Nyt mun pitää lähettää pikkuveli äkkiä kouluun ja lähteä itsekin kouluun, että mä myöhästyn. Rasmus, sun pitää äkkiä lähteä kouluun, tai sitten sä myöhästyt koulusta. Niin kuin mäkin sun takias. Noniin, hop hop.
Joo, mä sainkin syötyä jo. Hyvä. Lähde jo! Ei sun tarvitse tehdä mitään muuta. Munhan pitäisi pestä hampaat. No ei tarvii nyt enää, kun sä myöhästyt muuten. Oisit pessyt aikaisemmin. No hei oikeest, come on. Antaisit hei vähän armoa. Sä oot mua 3 vuotta vanhempi. Niin mä oon kasilla mitä väliä. Nyt sinne kouluun. Tai oikeesti mä kerron äitille ja äiti suuttuu. Joo. No ja nyt mun pitää itekin lähteä. Ups, melkein puhelin unohtui ja laukku. Noin, mä oon ainakin ready ja nyt mä lähden. Onpas pitkä matka. Vihaan pitkiä matkoja kouluun. Onneksi olen jo tässä. Apua, mä myöhästyn kohta. Mun pitää äkkiä juosta. Hyvät oppilaat, nytten on luvassa matikkaa, josta kaikki pitävät. No mitä, eikö kukaan naura? No ei. Hei, Dorka, katos tänne. Mitä? Ai, oikeesti, toi ei oo hauskaa. No mä joudun niinku kerää kaikki mun kampeet tänne. Noin. Älkääpäs tytöt tapelko. Tytöt ei saa oikeasti tapella. Ärsyttävä pissis. Noin, mä joudun nyt niinku aloittaa alusta, koska toi pilas mun kaikki ja mä joudun kumittaa. Ruokatunti. Vihdoin. Ja sitten pääsette kotiin. Yes. Tyhmät pissikset. Hei! Moi. Haloo. Moi. Joo, moi. Mitäs sä haluisit syödä? No mä haluaisin vaikka noita viinirypäleitä ja omppuja. No ota sieltä. Kiitti. Mä syön kyllä yksin. Mä en tonne mene noiden itkupillien kanssa. Oho. Mikä sika? Rasmus, meidän pitäisi lähteä jo kotiin. Tuuksä? Joo. Mitä sä teet? En mä muuta kuin haistelin vähän Joo, mä en halua edes kuule tietää. Mä kerron äitille. Älä oikeest. Älä. Tyhmää.
Sitä paitsi se on poika, enkä mä haistellut. Kun mun piti katsoa siis sen jalkoja, kun se loukkasi. Tuu vaikka ite kattoo. Ok. Kato, kun se loukkasi sitten. Se sillä on jalassa kipsikin. Ai. Oh. Oho. Tarttit sä kyydin? Ehkä. Hyppää vaan mun reppuselkään. Noin. Rasmus, pitäisikö kysyä, että mitä sille sun kaverilles Lukalle, tapahtui? No, se loukkas, kun se pelasi jalkapalloa. Ouch. Mut mä en kyllä kauheasti usko sua. No, älä usko, tyhmä. Mä lähden muuteskin nyt mun kaverille. Kaverille. Moikka. Et sä saa. Mikä tyhmä kakkipää. Nyt mä otan mekon pois. Mä en jaksa pitää sitä enää. Koulussa ei susta tykätä. Onneksi Luka lähti, kun Rasmus lähti. Nyt mä saan olla ihan yksin, jolle äiti ja iskä tuo. Mutta juu. Mä voisin vaikka kuunnella musaa. Oho, mulla tuli viesti. Katsotaan mitä mulle tuli. Voisitko olla tänään ja tulla munkaan leffaan? Apua, OMG! Se on Max! OMG, mitä mä laitan päälle? OMG, mitä mä laitan päälle? Mä en niinku yhtään tiedä. Toinen viesti, mitä se lähetti, on, katsotaan. Ja sen jälkeen kysy, tyhmä puhelin. Ja sen jälkeen kysy vanhemmiltas, että pääsetkö munkaan ravintolaan syömään. OMG. Siis mitä mä teen? Apua. Nyt jatkuu seuraavassa.